No, kelpaa. Ei kun mä laitan jalan siihen, missä se kiekko oli. 30 senttiä siitä. Joo, hyvä on. Joko kuvaajat on valmiina? On, saa heittää. Missä pääsi korjaan? Suoraan ees. Ja tuolla. Aika hyvä. Sakkee ton videoon. En ottanut videoa. Harmillista. Tässä näkyy kyllä löytää Kannattais vielä lopettaa. työmiehen hymynä kyllä, en tiedä voiko tää laittaa mihin. Tää homma, niin kaupat on kiinni, me saa lisää. Kaupat on jo kiinni. Nyt on lauantai. Sale on kyllä. Sale on. Hyvä. Eikö Sale ole jo 9? Otetko se projektiokiekon? Joo. Sitä